Hongkongissa järjestettiin taekwondon liikesarjojen maailmanmestaruuskilpailut. Tervetuloa seuraamaan 5 päivän spektaakkelia. Tämä on Fok Taekwondo. Tervepä terve, tervetuloa uuden videon pariin. Olemme Hongkongissa taekwondon maailmanmestaruuskilpailuissa. Ensimmäinen kisapäivä. Katsomosta valattu meille paikka. Vähän on tiukkaa, mutta kyllä me tänne mahdutaan. Ja hei, ketäs meillä tänään kilpailee? Kadettitytöissä Elli, junioritytöissä Voi, alle 60 naisissa Niina, sitten alle 60 pareissa Marita ja Elia ja freestyle-ryhmä. Ja kisan itse asiassa aloittaa meidän Voi. Selkeästi paremmat pisteet ensimmäisestä liikesarjasta. Let's go! Voi kisaa seuraavaksi Egyptiä vastaan. Seuraavaksi suomalaisista pääsee kilpailemaan moninkertainen arvokisamitalisti Niina Virtala. Puhujen mukaan hänen viimeiset arvokisat. Toivotaan parasta. Siinä ensimmäinen pumse. Kungang. Seuraavaksi oli seuraava. Siinä ei jäänyt paremmuus, mistä epäselvyyttä. Seuraavaksi Niinalla on seuraava vastustaja. Team Finger. Finland, Germany, Finger. Eli valitettavasti ei jatkoon Niina seuraavalle kierrokselle. Hei, mut hei, hyvä MM-debyytti. Siitä on tosi hyvä lähteä jatkamaan. Kyllä, isolta lavalta kohti seuraavia. Kyllä, ja hei, tosi hienoa, että laitettu kadetit tähän korotetulle lavalle ja Framille, niin todella siistiä varmasti olla tuolla. MM-kilpailuiden parasta antia oli päästä näkemään kansainvälisiä taekwondo-ystäviä. Ainakin mun kisahistorian aikana ollaan ensimmäistä kertaa ulkona, eli aika freshi. Sä oot nyt unohtanut kaikki beachia MM-tä. No se on taas asia erikseen, siellä ollaan ulkona. Hei, lämpöä piisaa. Täältä saa SPF 100. Mut se kertoo jo jotain sitten. UV-indeksi 7. Tää muuvia Bruce Leekään ei osaa. Et ehdi blokkaa. Parisarjan aika, Marita ja Elia. Valitettavasti voitot Haimaalle. Haimaa. Olen siis sieltä kotoisin, tai siis syntynyt. Selittelen vähän lisää. Hyvä Niina. Se hetki sitten järjestettiin ensimmäiset virtuaaliottelun MM-kisat. Täällä pääsen kokeilemaan, miltä se virtuaaliotteleminen tuntuu. Kohta alkaa freestyle-ryhmät. Suomesta myös tiimi kasassa. Ja uutena erikoisuutena on murskauslaudat, jotka on pakolliset. Täytyy myös siis murskata tiimissä Vaikka näin. lautoja. Saattaa tulla vähän siivottavaa kanssa, kun näitä lautoja paukutellaan menemään. Get up on it and do it. Get up on it and do it. My channel's thriving on it. Don't see the online. Get a little grip of my yeah. Get a little grip of my ooh. I'm shining without you. So bright, baby, so bright. Focus on it. Focus on it. 10-80 lautaa on ihan törkeä. Seuraavaksi vuorossa Suomen joukkue. Kaikki laudat rikki, hyvä Suomi. Nyt jännitetään pisteitä. Tällainen luukki, että tällä voisi lähteä mainostamaan suomalaisille halpaa bensaa. Niina Virtalalla on seuraavaksi vastassa Iso-Britannia, Ranska tai Saksa. Ja sen maa voitettuaan hän varmistaa itselleen mitalin. Tsemppiä Niina. Vaadit
tarvitaan vielä yhdet MM, niin pojat kasvaa miehiksi. Kyllä saadaan flokki taas kasaan. Siinä mielessä kolahtaa fingerit yhteen. Oli taas tosi lähellä mitalia ja eihän sitä uraa tähän voi lopettaa. One more year or 2 more years. Saksa, skama. Semmoista mua kuuluu, että ura jatkuu tästä näin. Pitääkö tää paikkaa? Tai pitäähän tämä paikkansa? Ainakin tämän päivän punssittaminen loppu tähän. Niin. Kyllä mä olin omiin vetoihin tyytyväinen ja siihen, mitä mä oon niinku parantanut viime aikoina. Joo. En mä olisi sen parempaa pystynyt. 2 pointtia ja 3. hävitin. Että, ja jäin ilman sitä kultamitalia. Elämä on sellaista. Voi mitään. Nähdäänkö sut vielä MM-lavalla? Tai siis tiistaina on meidän naisten ryhmä, mutta en mä sitten enää jatka. Se kuule jää harmituttaa Suomen kansaa aika paljon. Joo, mutta ei se MM-mitali noin vaan tuu, että ei mullakaan ole parempia ohjeita siihen. Ainakin kaikkein tehnyt tässä viime aikoina. Roppansa kipeäksi, niin kun saa avata jalkoja ja potkia. Ja Kyllä, terveys edellä. Ja... elämässä on paljon muutakin. Kyllä mä sanotaan, että jäädään kaipaamaan ja Suomi jää kaipaamaan. Ja... Kuum se skene. Kuum se skene. Ja on kuitenkin ollut mitali varma ja hyvä tsemppari. Ja tuonut semmoista kokemusta ja rauhallisuutta tähän joukkueeseen. Kyllä. Niin ja jo tässä vaiheessa paljon onnittelua upeasta urasta. Mutta vielä jatkuu kisaaminen. Näin just. Ja mä oon kyllä vannoutunut urheilija, että mä urheilua ja taekwondoa tähän lopeta. Mutta toi maajoukkue kilpaileminen, niin kyllä se nyt jää ainakin toistaiseksi. Never say never. Siinä oli Suomen osalta ensimmäinen kisapäivä MM:issä. Kyllä, nyt on korkattu tää battle-systeemi sitten moneen sarjaan, missä tätä ei ole vielä ollut, niin on kiva päästä näkemään, miten esimerkiksi kadetit ja junnut on nyt tässä battlella, niin hyvin meni. Hyviä suorituksia koko Suomen joukkueelta. Huomenna jatkuu. Päivän päätteeksi pääsimme vielä ihailemaan ryhmäfreestylien finaalisuorituksia. Seuraavaksi hallitseva Euroopan mestarin joukkue Italiasta. Katsotaan mitä heillä on luvassa. Mitali Eurooppaan. Kisajat tuli sieltä Italirauhasta, ja ne saivat mitalin Mitalirauhasta. Mitali Eurooppaan, 1 Etelä-Amerikkaan. Tuleeko viimeinen Aasiaan? Saattaa tulla. Viekö Vietnam Namin? Ja näin Vietnam vie Namin ja kultamitalin Aasiaan. Seuraavaksi alkaa avaajaseremonia. Lipun kantaja Suomesta. Se on herra O tästä meidän välistä. Vuoden 2024 Hongkongin liikesarjojen MM:ien avaajaiset. Kisoihin osallistuu 1727 kilpailijaa 77 maasta ja näähän on 14 MM-kisat. Se osuu aika hyvin näitä numeroita. Kiitos. Kisat käydään 4 eri matolla. Ne koostuu 2 eri väristä. Meillä on punaista ja sinistä. It is what it is. Ihan loppuun muuten arane. Ajankuluksi ajattelimme nostattaa hieman tunnelmaa. Let's go boys! We did it! We did the wave! It's not gonna end. This was a bad idea. Fotoneen.
haluat nähdä maailman Taekwondo-liiton koko avajaisseremonia-näytöksen, se löytyy myös Fokin Taekwondo-kanavalta. Kiitos kun katsoitte. Huomenna jatkuu toisen kisapäivän merkeissä. Fuck yeah. Fuck yeah.